Tervetuloa Oulun yliopistollisen sairaalan silmätautien poliklinikalle. Meidät löydät Medipoliksesta osoitteesta Kiviharjuntie 11. Medipolikseen pääset Kiviharjuntietä kahdesta suunnasta. Medipoliksen lähellä on 3 pysäköintialuetta. Avohoitotalon parkkitalo, Rauhaparkki sekä Medipoliksen parkkialue. Silmätautien poliklinikalle pääsee helposti myös citybussilla. Ilmoittaudu hoitoon Medipoliksen pääaulassa. Ilmoittautumisautomaatit ovat pääsisäänkäynnin vieressä. Katso automaatin tulosteesta, mihin sinun on suunnattava seuraavaksi. Jos tarvitset apua tai olet päivystyspotilas, kysy apua sihteeriltä. Hisseille pääset kävelemällä ison aulan toiseen päätyyn. Silmätautien toimintaa on 3. ja 4. kerroksessa. Hoitopaikat sijoittuvat A- ja B-käytävien varteen. Katso tulosteesta, kumpaan käytävään sinun on suunnattava. Ilmoittaudu uudelleen odotusaulassa olevalla automaatilla. Automaatti kertoo, oletko oikeassa paikassa. Odota, että sinut kutsutaan hoitoon. Tervetuloa!